Heippa kaikki! Mä kuvaan teille tänään ekaa kertaa mun GoPro Hero 3 Plusalla, mikä on ihan sika outoa, koska tää on niin pieni, esim. Verrattuna tähän mun järkkäriin. Itse asiassa mä ostin tän kameran sitä varten, että mä voin kuvaa teille enemmän sellaisia daily vlogityyppisiä videoita. Ja oikeesti tää on niin kätevä. Sä voit vaikka pitää tätä eka taskussa, yhtäkkiä kaupungilla ottaa tän sieltä ja alkaa kuvaamaan. Ja tänään mun olisi tarkoitus ottaa teidät mukaan, kun mä lähden teatterille. Mulla alkaa 7 näytös. Mä en itse ihan tarkalleen tiedä, mitä kello on tällä hetkellä, mutta mun täytyisi varmaan alkaa valmistautumaan. Mut siis no, tämän videon tarkoitus on se, että pääsette kurkkaamaan mun kanssa teatterielämän kulisseihin ja pääsette vähän seuraamaan, että millaista se toiminta siellä ihan oikeasti on. Mä en tiedä, että kuinka paljon mä pystyn siellä kuvaamaan, mutta mä kuvaan mahdollisimman paljon. Katsotaan, mitä tästä videosta tulee. Jutellaan vaikka seuraavan kerran, kun mä oon matkalla. Moikka! Kiitos, nähdään! Kello on nyt 6:25 ja mä oon pyöräilees mun rämäpyörällä teatterille. Mun täytyy olla siellä viimeistään 5 minuutin päästä, mut onneksi mulla on tosi lyhyt matka tästä kotoa teatterille. Eli ei oo mikään ihan hirveä kiire. Mitäköhän kaikki muut tuolla teatterilla ajattelee siitä, että mä kuvaan jotain videoblogia? Jotkut vanhan kansan ihmiset saattaa olla vähän silleen, mitä sä teet? Mut mä toivon, että moni lähtee tähän messiin ja haluaisi vaikka tulla mukaan tähän videoon, koska olisi siistiä vähän näyttää teille, että millaista väkeä tuolla on. Hei! Hello, hello! Moi! Moi! No mitä? Onko se vetänyt röykiä? Mun kaksoisleuka näkyy täältä, mä kuvaan täältä. Ei tässä ole näyttöä, että mistä näkis, mitä tää kuvaa. Terve! Tässä on Juha. Juha on mun kummisetä. Niin, täällä teatterilla Porissa. Joo, joo, Porissa. Oikeesti Juha on stadin kundi, mutta se tulee tänne aina. Ihan oikeesti. Ottamaan housut pois. Joo, te ette niin halu nähdä sitä. Täällä on tää itse stage. Me ollaan nyt täällä takanäyttämällä. Oho, nyt alkaa ääneen, vaan sun täytyy mennä. Yleisö tulee paikalle. Tosta kaiuttimesta tulee kaikkiin kuulutuksi. Eli siis sit kun mun täytyy mennä lavalle. Tai oikeastaan toi ei siis kuullut silleen henkilökohtaisesti, että nyt tuura lavalle, vaikka välillä olisi kyllä tarvetta. Mä oon kerran unohtanut mennä kohtaukseen, mut ei siitä yhtään enempää. Toi siis kertoi, koska näytelmä alkaa, kuinka pitkä aika siihen on, bla bla bla. Mä oon nyt muuntautunut Nathaniksi, ja tässä on Nathan vaatteet. Eli siis ei hirveästi poikkea mun omista vaatteista. Lippis on, ja itse asiassa mulla on tämmönen ihan melkein samanlainen farkkutakki. Vähän eri värinen, mutta sama idea. Sit farkut, punaiset konssit, sinne teepaita. Ei mitenkään niinku, on mielestä ihan kivat. Moi AP. No hei. Saanko mä kuvat sua? No kuva. Mä riisuun tätä. Joo, no mä lopetan sitten. No niin, kaikki alkaa nyt olemaan valmista. Mikki on, vaatteet on. Enää puuttuu reppu, mun pitää hakea sen. Ja sitten menen tonne lavasteisiin kärkkymään omaa vuoroani. Eka kohtaus on nyt ohi. Ja mä menen takas tonne pukuhuoneeseen, koska tässä on nyt vähän aikaa ennen kuin mulla alkaa seuraava kohtaus. Niin mä menen ottaa vähän chillia. Nyt on väliaika. Ja istun tässä. Älä kato, Mirva, tolleen. Mä katon, rakas, vielä positiivisesti. Musta kyllä tuntuu, että jos mä olisin sun ja Juha lapsi, niin Juha olisi se äiti. Mä katot, siis toi oli mun mielestä niinku... Mä oon katot se kauniin. Aivan itsestään selvä. Mä oon se viehättävä. Se on semmoista äidillistä lämpöä. Juu, äidillistä lämpöä. Joo, ehkä ne on vaan. Ja mussako sit ei oo vai? Väliaika alkaa nyt varmaan pikkuhiljaa tekemään loppuaan. Mut mä voisin vähän näyttää teille tätä lavaa tälleen niinku täältä sisäpuolelta. Tässä on ovi. Ja jos tämän avaa, niin siellä on yleisö. Ja tää lasketaan tähän niinku väliojalla. Tässä on meidän, tässä on nämä lavasteet. Ja itse asiassa katsokaapas. Jos ihan tarkkoja ollaan, niin tää on mun isän asunto. Tämä kohta tässä. Onko se uusi kamera? Saitko sen? Joo, GoPro. Tuut sä niin mun kaa vähän kuvaa. Tulen. Tässä on mun tanssipari. Yes. Tässä on mun tanssipari. Joo. Mä oon kuuma. Joo. Sun pitää nyt lähteä, hei Tuure, pois näyttämöltä.
Sä et oo tässä ekassa kohtauksessa toisella puoliajalla. Nyt on vaan mentävä. Sano nyt heippa tonne läpi. Moi! Työkavereille. Moi moi. Tuure lähtee nyt pois, se ei oo tässä ekassa kohtauksessa. No niin, nyt alkaa toinen puoliaika, joten mä pistän sut pois. Tai no oikeastaan teidät. Moikka! Mä lähden nyt mun viimeiseen kohtaukseen, tai oikeastaan viimeiseen 4 kohtaukseen. Ja sen jälkeen show on loppu. Oskari, millainen fiilis jäi näytöksestä? Joo, tosi hyvä. Hyvä. No niin, näytös on nyt sitten virallisesti ohi ja kiitokset on kiitetty. Mä oon nyt taas kotiin. No niin, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, koska mä en yhtään tiedä, mitä oli. Ai hei, täällä on vähän alastomuutta, niin mä menen tästä ohi tälleen hei, hiljaisesti. Hei.